Moi ja tervetuloa kanavalle. Tänään katsotaan erästä erittäin hyödyllistä indikaattoria ja muutamia siihen liittyviä strategioita, joita moni on toivonut. No, moni varmaan tietää, että mun chartit on aika tämmöisiä kliinejä, että niissä ei ihan hirveästi ylimääräistä näy. Sinne on päässyt yksi tommonen valkoinen viiva ja yksi punainen viiva, ja tuo valkoinen on yksi EMA, ja sitten tää punainen on nyt tää päivän aihe. Eli miksi Tontsa on valinnut yhden indikaattorin tonne vaikka enimmäkseen price actioni treidataan. No, olen hyväksynyt sinne yhden indikaattorin sen vuoksi, että tuo on erittäin hyödyllinen päivätreidaajalle. Ja no, jos oltaisiin Jenkeissä, niin tämä olisi salainen ja mystinen indikaattori, joka varmaan uudelleen nimettäisiin joksikin punaiseksi paholaiseksi ja sitten rahastettaisiin sieltä kovasti, mutta ei suinkaan. Kyseessä on VWAP, eli Volume Weighted Average Price. Todella törkeän kuuloinen nimi, mutta suomeksi se olisi kai määräpainotettu keskihinta. Ja tämä on varmasti monelle tästä katsojista tuttu, mutta mä veikkaan, että moni ei tiedä, mitä kaikkia hyödyllistä siihen liittyy. Joten mä valotan niitä vähän tällä videolla. Vaikka tämä olisi sulle tuttu, niin ei kannata hypätä strategiaosuuteen vielä, vaan kannattaa ehkä tsekata läpi, mitä mulla on tästä kerrottavaa. Koska jos sä ymmärrät hyvin, mistä tässä VWAPissa on kyse, niin kuin mä tässä autan sua ymmärtää, niin sä opit lukemaan sitä markkinastruktuuria ja ymmärtää, miten se VWAP auttaa sua treidauksessa ja miksi sitä kannattaa pitää ruudulla ja miksi älyttömän iso osa treidaajista nykyään pitää VWAPia ruudulla. Se auttaa sua myös riskien hallinnassa. Siinä on muutamia juttuja, mitkä on aika hyviä. Ja sen ympärille pystyy rakentamaan paljon erilaisia strategioita. Ja vaikka sä et itse treidaisi suoraan VWAPiin perustuvia strategioita, niin ne on hyviä tietää, koska moni muu treidaa niitä. Ja kun sä treidaat, niin sä haluat tietysti nähdä, mitä muut näkee ja missä ne kenties joutuu pulaan ja missä niitä markkinaliikkeitä saattaa ilmentyä. No, jos käytät vaikka TradingView tai mikä ikinä sun charttiohjelma onkaan, niin nykyään melkeinpä kaikesta kyllä VWAP löytyy. TradingViewstä kun pistät VWAP-hakusanaan, niin sieltä löytyy tuo indikaattori. Siinä käytetään High Low Close per 3 laskentatyyliä. Se on kaikista yleisin tuolle hinnalle ja nykyään on valittavana myös erilaisia periodeita. No, tällä videolla mä puhun tästä sessionista, eli tavallaan se intraday-sessio, yhden päivän juttu, päivän sisäiseen treidaukseen. Sitten on olemassa viikkoa, kuukautta ja niin edelleen. Niitä voit kokeilla, miten ne vaikuttaa. Näetkö siinä etua, mikä voisi sua auttaa treidauksessa, mutta tänään keskitytään tuohon session VWAPiin. Ja nyt yksi tärkeä juttu. Eli VWAP, vaikka se näyttää samalta kuin liukuva keskiarvo, niin se ei ole vaan yksi liukuva keskiarvo lisää sinne. Siinä puhutaan keskihinnasta, mutta tämä toimii aivan eri tavalla. Eli mistä tämä VWAP tänne tulee? No, liukuva keskiarvo, niin jos olet katsonut sen mun liukuvan keskiarvon video, niin varmasti tiedät, että se on keskiarvo siitä periodin mittaisista hinnoista. Eli jos mulla tämä valkoinen viiva menee täällä mun chartilla, ja se oli se 9 EMA, niin se on silloin keskiarvo näistä 9 viimeistä kynttilästä painottaen niitä viimeisiä. Ja kun mennään taas yksi pykälä eteenpäin, niin sitten se on se keskiarvo taas niistä 9 edeltävästä kynttilästä. Aivan samalla tavalla se sitten liukuu täällä näin ja menee keskiarvona sen mukaisesti, mutta VWAP ei toimi sillä tavalla. Eli tuossa on periaatteessa VWAPin kaava, ja ei nyt mennä kauhean syvällisesti siihen, mutta se pitää ymmärtää, miksi se on erilainen. Eli VWAPihan toimii sillä tavalla, että sulla on se hinta, se lasketaan sillä high low close per 3 kaavalla, se yhden kynttilän hinta, eli se on korkein matalin ja sitten se close ja jaetaan ne 3 ja siitä saadaan semmoinen keskihinta sille yhden kynttilälle. Se kerrotaan sen kynttilän volumella, eli vaihdolla. Niin kappas, kuvio muuttuukin jo kovasti. Eli silloin sä saat semmoisen volumepainotetun keskihinnan sille. Ja kun se sijoitetaan tähän kaavaan ja jaetaan tuolla kumulatiivisella volumella, niin tämä VWAP elää tämän päivän mittaan.
mitä pidemmälle tämä päivä etenee, niin se on aina sieltä, tästä tapauksessa tästä sessiosta, eli pre-marketin alusta, niin se on aina semmoinen kumulatiivinen summa. Eli se elää sen päivän mittaa. Ja täällä alussa se muuttuu tosi villisti, keskipäivällä vähän vähemmän villisti, ja täällä lopussa, kun sulla on koko päivän mittainen määrä kynttilöitä ja volyymeja, niin se ei juurikaan enää liiku siellä, ellei se tule tämmöisiä suuria volyymepalkkeja, niin kuin tuossa lopussa tuli. Eli se ei siis ole semmoinen samanlainen liukuva keskiarvo, mikä olisi vain tietyn mittainen, vaan se on aina tämä koko kumulatiivinen summa. Eli tämä on tärkeä asia muistaa. Se on kumulatiivinen indikaattori. Ja se ottaa huomioon muutakin kuin hinnan, eli siellä on se volyyme mukana, niin se tuo aivan eri mittakaavaan sen hyödyllisyyden. Joo. No, VWAP on tämmöinen klassinen instituutioiden työkalu. Eli perinteisesti se historia menee näin, että sitä on instituutiot käyttänyt iät ja ajat sillä tavalla, että jos sun täytyy ostaa vaikka jotain osaketta miljoonalla, niin sä et voi laittaa toimaria markkinoille ja painaa market buy, koska se liikuttaisi sitä hintaa liikaa. Sitä puhutaan kovasti, että se on myös tämmöinen mittari, että kuinka hyvään hintaan sä oot pystynyt position saamaan sieltä markkinoilta. Eli jos me ollaan kovasti täällä VWAPin yläpuolella, täällä näin, eli me ollaan kaukana siitä VWAPista, siis tämä on se päivän keskihinta, ja sä menet ostamaan täällä, niin sä maksat tavallaan näin paljon ylihintaa. Eli ei ehkä kaikesta parhain kauppa silloin tuohon päivään, koska sitä olisi voinut saada halvemmallakin. Kun taas sitten, jos ollaan täällä alhaalla, niin VWAPiin, eli siihen keskihintaan on noin paljon matkaa, niin se saa tavallaan alennusta siitä. Ja tämä on se perusteoria, mikä tuolla taustalla on. Eli se vähän niin kuin auttaa ostamaan halvalla ja myymään kalliilla. VWAP on myös erittäin hyvä trendi-indikaattori, eli se vähän niin kuin suodattaa sitä price actionia, mutta se tekee sen, niin sen volumen kanssa, eli se ei ole ihan suoraan samanlainen kuin liukuva indikaattori. Eli kun osaat markkinaliikettä lukea, niin näet täältä tämän porraskuvia, missä mennään tähän ylempiä huippuja, ylempiä pohjia ja niin edelleen. Ja kun katsot tätä VWAPia, kuinka se on tämmöistä suoraa nousevaa linjaa, niin se kertoo selkeästi, missä mennään tuon trendin suhteen. Aivan samalla tavalla toimii sitten myös laskutrendi, eli sillä suunnalla ei sinällä saa väliä. Aivan samalla tavalla täällä on se porraskuvio, osaat tämän varmasti jo lukea, mutta sitten myös VWAP näyttää, että trendi on alas. No kolmantena, tämä on erittäin hyvä myös tunnistaa näitä choppipäiviä. Eli siinä vaiheessa, kun mennään VWAPin molemmin puoli, ylös alas, eli tavallaan välitä sitä mitään, VWAP alkaa menee vaakasuoraan. Niin se on silloin hyvä merkki, tämä säästää sulle nimittäin todella paljon rahaa, kun sä pystyt tunnistamaan nämä päivät. Eli VWAP vaakatasossa, ei trendiä, luultavasti choppi jatkuu, ja tämän treidaaminen on aika turhauttavaa ja monesti hankalaakin, ellei sitten osaa napsia täältä näitä vikkejä ja tämmöisiä isoja tiputuksia, mutta se vaatii sitten erilaisia skillsejä. No vielä hyvä muistaa, että VWAPihan ei ole liukuva, eli se on riippumaton siitä aikaikkunoista. Mä oon tässä piirtänyt vaan tommosen keltaisen viivan tuohon VWAPin kohdalle, että on 1 minuutin kartta. Ja jos mä vaihan sen 5 minuutin kartaksi, niin kappas, se viiva on samassa kohtaa, koska VWAP on samassa kohtaa. Eli sillä ei ole väliä, mikä se aikaikkuna on. No, tässä on tuo edellinen kuva ja tämän tarkoitus on kuvastaa sitä, että VWAP, kun karkaa tarpeeksi kauas, niin se toimii tämmöisen magneettina. Eli VWAP tekee sen, että hinta pyrkii takaisin tähän keskihintaan, missä suurin osa kaupoista on toteutunut. Ja jos me ollaan täällä alennuspuolella, niin aivan samalla tavalla hinta pyrkii takaisin siihen keskihintaan, jos ei olla trendipäivässä. Ja kaikista tärkein ja hieno ja mahtavin juttu, se toimii erinomaisen tuki- ja vastustasona. Eli tässä nähdään, kuinka hinta on tullut tonne noin ja se on toiminut vastuksena tuossa. Ja näitä sä tuut pongaamaan paljon. Ja tämän vuoksi on hienoa, koska
jos sä käytät session VWAPia, missä kaikki näkee saman asian, volyyme painotettuna, niin sulla on tuki- ja vastustasoja tavallaan, mitkä on kaikille samat. Se ei ole kiinni siitä, että osaatko sä piirtää support- ja resistanssia johonkin tiettyyn paikkaan ja tietyllä tavalla tai joku trendiviiva, niin onko se nyt kynttilän vikkiä vai padien kautta vai muuta. Mutta sulla on VWAP, jos kaikki käyttää samaa VWAPia ilman kikkailuja, niin sulla on hyvin pitkälti samat alueet ja sä saat niihin hyviä reaktioita. Pitää muistaa, että välillä on rangepäiviä, silloin VWAP ei kiinnosta ketään. Eli jos mennään tälle ylös ja suurin piirtein yhtä paljon yllä ja alle, niin VWAPilla ei juurikaan ole peliä silloin siinä päivänä. Eli jos näet tämmöistä markkinaa, niin luultavasti tuottavinta on pysyä sivussa. Eilet sitten on hyvä treidaamaan tämmöistä rangea. Mutta se ei mene ihan niin helposti, mitä ehkä jotkut kuvittelee, että ei muuta kuin täältä sorttia ja täältä longia ja sorttia ja longia. Sitä voi koittaa, mutta onnea ja menestys siihen. VWAP pitää hyvin momentumin. Mitä mä tarkoitan tällä? No, hinnallahan ei ole mitään momentumia, mutta puhutaan monesti momentumista, eli tämmöistä liike-energiasta, kun hinta lähtee trendaamaan, ja varsinkin niin tässä, nämä on ollut kaikki Apple-chartteja tässä, varsinkin näissä isoissa osakkeissa, valtavan kokoisissa, kun lähtee trendipäivä, niin VWAP periaatteessa näyttää sen trendin tämmöisenä selkeänä viivana, joka menee ylöspäin, niin se tarkoittaa sitä, että jos hinta siellä yläpuolella pysyy ja trendaa sopivasti, niin se todennäköisesti myös jatkaa sinne momentumin suuntaan. Eli se on oikein hyvä niin momentum-indikaattori siinä mielessä, että jos on hyvä trendi, niin todennäköisesti myös jatketaan niin kauan, kun pysytään siellä VWAPin yläpuolella. Tähän liittyy hyvä riskienhallinnan sääntö. Eli jos se hinta nimenomaan trendaa VWAPin päällä, niin ota vaan longeja. Älä lähde kikkailemaan mitään sitä vastaan. Mä kerron myöhemmin sitten niistä kikkailuista, mutta tämä on helppo ja selkeä sääntö. Eli jos se trendaa siellä yläpuolella, niin ota pelkkiä longeja. Ja tavallaan vähän erityylisesti, jos hinta trendaa VWAPin alapuolella, niin älä ota longeja. Koska yleensä silloin joku syy, miksi sitä osakkeesta tai instrumentista halutaan eroa. Eli siellä voi olla joku iso myyntikampanja, siellä voi olla tullut huonoja uutisia tai mikä tahansa, mutta jos se vaan trendaa alaspäin, sen käypä hinta olisi, keskihinta olisi täällä yläpuolella, niin tämä on semmoinen sääntö, että tämä todennäköisesti säästää sulta todella paljon tappioita, jos noudatat tätä sääntöä. Jos käytät treidilogia, sä voit katsoa, että miten sun treidit on mennyt, onko sä voittanut onkea pohjia täältä, tuosta noin, joo, selvästi lähtee nousee, joo, nyt ainakin se lähtee nousee, joo, ei lähdekään, ja kun stoppiin menee kaikki, ja niin edelleen. Niin tsekkaa sun treidilogista, miten olisi mennyt. No niin, ja vihdoin päästään sitten katsomaan myös näitä tämmöisiä bändejä, eli normaali jakauman nauhoja. Ja jos sä lisäät ton VWAPin jossain charttiohjelmassa ruudulle, tämän punaisen viivan, niin voi olla, että siihen tulee mukaan myös tämmöisiä normaali jakauman nauhoja, 1 tai 2 kappaletta. Ja ne on sama viiva kuin tämä VWAP, mutta ne on normaali jakauman päässä. Se voi vaihdella tuo luku tuossa, mutta perinteisesti 1 ja 2 on noin, mitä käytetään, ja ne toimii yllättävän hyvin myös tämmöisinä vastustasoina ja tukitasoina. Ja no mitäs ne oikein tarkoittaa? No normaali jakauma, se on tämä kellokäyrä, muistetaan koulusta kaikki. Eli siinä tämä ensimmäinen yhden normaalin jakauman -1 + 1 on se, mikä käsittää 68% kaikista datasta, mitä siihen tulee. Eli tavallaan tämmöinen todennäköisyyskäppyrä. Jos me lisätään siihen se yksi normaali jakauma lisää, eli kahden normaali jakauman verran tonne ja kahden tonne, niin silloin me käsitetään jo 95% datasta. No miksi mä tätä selitän tässä? No sen takia, että tällaisen näet sen, kun se hinta karkaa tarpeeksi korkealle jommalle kummalle puolelle sitä, tai tarpeeksi kauas jommalle kummalle puolelle sitä VWAPia, niin miten sitä voisi mitata. Ja samoin tässä nähdään, että jos me lisätään se 3. standard deviation, niin sun
chartti alkaa näyttää sateenkaarelta, ja loppujen lopuksi se ei tuo tähän juuri paljon mitään lisää, eli 99% datasta on siellä, mutta kun 95% päästään jo tällä kahdella standard deviationilla, niin ei välttämättä tarvitse noita sinne lisätä. No, mitä se chartilla tarkoittaa? No, se tarkoittaa sitä, että se sun kellokäyrät on tavallaan tässä. Tämä nyt on tällä hienosti yritetty tähän visualisoida. Mutta se ensimmäinen normaali jakauma on tämä vihreä alue, tuossa 1 tonne ja -1 tonne. Ja sitten 2 normaali jakauma tulisi tonne reunoille asti. Ja mitä tämä nyt sitten tarkoittaa? No, se tarkoittaa sitä, että kun me ollaan liian kaukana, ja se tietysti vähän vaikuttaa, tai riippuu sitä markkinasta, mutta jos me venytään vaikka sinne 2 normaalin jakauman bändille asti, eli tuonne viivalle asti, niin silloin me ollaan jo aika kaukana siitä normaalista keskihinnasta. Ja silloin me tiedetään, että on hyvin mahdollista, että se markkina korjaa tuonne VWAPille asti, keskihintaan asti, niinhän me nähtiin, että se toimii magneettina. No, siihen voi sitten erilaisilla price actionin tavoilla koittaa keksiä keinoja ja strategioita, että miten sitä voisi hyödyntää. Esimerkiksi se voi olla tällä, että trendilinja katkee ja sä pääset tuosta ottamaan sortin ja targettaa tuonne VWAPille. Tai sitten vaihtoehtoisesti se voi olla täällä alhaalla myös, että kun me ollaan vähän niin kuin liian halvalla, katkee joku trendilinja, tehdään sinne tämmöinen pohja ja otetaan vaikka tuosta tradeista. Tämä on tuhoinen esimerkki, koska markkina meni kiinni, mutta joka tapauksessa se magneetti toimii tonne. Hyvä. Sitten lähdetään katsomaan strategioita. Ennen kuin lähdetään noita katsomaan, niin varmaan pakko tehdä tämmöinen pieni vastuuvapauslauseke. Eli ylläri pylläri, mikään kanavalla esitetty strategia tai asia ei ole kehotus ostaa tai myydä arvopapereita. En ala laittaa tähän mitään chilianaa pikkubränttiä. Eli aivan päivänselvää, että minä olen yksi huruukka muiden joukossa, en ole mikään sijoitusalan ammattilainen. Eli ei kannata uskoa mun höpinöitä. Ja sen sijaan, että sijoitusten arvo voi laskea, luultavasti se voi häviä kaikki rahas. Eli kun kuuntelet näitä juttuja, niin kokeile ensin demorahalla ja sitten ota yhteyttä niihin sijoitusalan ammattilaisiin, niin ne kertoo sulle, että ei sit treidaaminen kuitenkaan toimi ja myy sulle jonkun hienon indeksirahaston. Eli nämä on varmaan selviä. Lähdetään katsomaan niitä strategioita. Ensimmäisen pomppu. No niin, Applen 5 minuutin chartti. Pompussa on kyse ensimmäisestä VWAP-pompusta tai kosketuksesta. Ja mä annan tähän vähän vinkkejä, millä tavalla sä voit tätä strategiaa lähteä itsellesi soveltaa. Eli nämä ei välttämättä ole suoraan semmoisia juttuja, mitä sä haluat käyttää, vaan voi olla, että vähän riippuu sitä markkinasta ja timeframeista, niin ota tästä ideoita itsellesi. Mutta pääsääntöisesti, miten mä itse markkinaa näen ja näitä sovellan, niin on se, että nähdään tästä, miten Apple on edellispäivässä ollut laskutrendissä ja tänään on avattu tässä kyseisessä päivässä sitten laskuun, aika voimakkaisenkin laskuun, ja tämä punainen on nyt tämä VWAP tässä, ja tavallaan ollaan melko korkealla, tai siis kaukana VWAPista, ja katsotaan, päästäänkö me sitä VWAPia koskettamaan. Katsotaan, milloin me saadaan ensimmäinen kosketus siihen. Tosiaan näytti vähän siltä, että oltaisiin lähty alas, mutta ei ole koskettu VWAPiin. Eli yksi hyvä sääntö on se, että sä haluat nähdä kosketuksen siihen. Siinä on se ensimmäinen kosketus VWAPiin. Ne on 5 minuutin kynttilöitä. No, nyt tässä vaiheessa, niin jos sä oot oikein hardcore traderin, niin sä voit hyppää pienemmälle timeframeille ja koittaa metsästää pinpointtaa täältä entry. Tai sitten sä voit käyttää tätä 5 minuuttista tai 3 minuuttista tai mikä se sun markkinaan sopii parhaiten, niin guidena, mutta koetaan pitää nyt tämmöiset objektiiviset säännöt, että me pystytään pitämään tämä semmoisena objektiivisena, että ei tarvitse jeesustella, että oliko se trade vai ei, koska me puhutaan tämmöistä after the fact tradeauksesta, eli meillä täytyy olla jotkut säännöt, mistä me voidaan katsoa, että toimiiko se trade nyt ja toimiiko se tulevaisuudessa ja ollaanko me treidattu sääntöjen mukaan. No, markkina on tullut tekemään sen ensimmäisen kosketuksen, kynttilä on sulkeutunut. Tämän kynttilän low, eli tuo alimmainen hinta, jos breikataan, siitä tulee meidän short entry. Noin. Ja stoppi menee sen korkeamman hinnan taakse, mikä täällä oli. Eli tonne.
senttipari sinne yli. Ja me tähdätään aina tänne pohjiin tai vähintään 2 R. 2 R olisi tuossa. Eli katso mikä on sulle sopiva tämmöinen R-kerrannainen. Ja jos tämä kynttilä on tosi pitkä, niin sun riskituottosuhde tietysti on tosi huono. Eli ei kannata ottaa kovin pitkillä kynttilöillä niitä, jos tuntuu, että täällä on joku tukitaso vastassa. Nyt me saataisiin 2 R jo tähän näille main. Siihen. Ja lähdetään katsomaan, mitä tapahtuu. Jep. Eli tämä kynttilä alitti ton pohjahinnan, eli se trikkasi meidät mukaan tähän tradeen. Joo. Pientä sahailua ja markkina lähtee alas. Nyt saatiin sieltä se meidän 2 R. No nyt sitten loput on susta kiinni, että oliko se sun koko targetti siinä, vai haluatko sä käyttää kenties trailingia. No mä yleensä itse trailaan, vähän riippuu markkinatilanteesta. Jos me nyt trailailtaisiin tässä, niin yksi hyvä tapahan olisi käyttää näitä edellisiä huippuja aina, että aina kun tehdään uudet pohjat, niin silloin se stoppi siirtyy tonne edellisten huippujen taakse. Ja tässä se tarkoittaa sitä, että nythän meidän stoppi, kun tehtiin uudet pohjat, niin meidän stoppi olisi tuolla. Nyt stoppi olisi tuolla. Taas tehtiin uudet pohjat, eli huomaatte kuinka tämä tekee aina tällä tavalla. Nyt se meidän stoppi siirtyisi tonne. Tehtiinkin me uusia pohjia, jossa ei ihan vielä. Ei tehty. Ja markkina meni kiinni, eli periaatteessa tuohon olisi sitten meidän loput positiosta sulkeutunut. Eli semmoinen on pomppu. No niin, longipuolen pomppu. Eli samat jutut. Markkina on noussut edellispäivänä ylöspäin, ollaan nousutrendissä. Tänään ollaan VWAPin yläpuolella, tehdään nousua siinä. Ja markkina lähtee korjaamaan kohti VWAPia. Saadaan yksi kynttilä sinne, ei aivan vielä kosketus. Siinä on kosketus. Eli nyt aletaan metsästää entryä ton yläpuolelta, stoppi ton alapuolella. Toi trikkas meidät sisään. Meidän targetti on noin huiput tuolla, tai vähintään 2 R. Ehkä me laitetaan se 2 R siihen alkuunsa. Katsotaan mitä tapahtuu. Siitä saatiin se 2 R. Sen jälkeen vaikka trailataan tuolla. Eli nyt ollaan tehty tästä ensimmäinen ylempi pohja. Eli stoppi olisi tuolla. Tehtiin uudet huiput, meidän stoppi siirtyy tonne. Tehtiin uudet huiput, meidän stoppi siirtyy tonne. Oltiin vähän niin ja näin. Stoppi siirtyy tonne, koska tehtiin tupla huiput. Ja siihen tuli se sitten toi meidän toinen targetti, joka olisi nyt sitten varilla 4 R. Ja näin. Sama juttu longin puolelle. Voit soveltaa näitä sääntöjä, haluatko käyttää 5 minuutin kynttilää tai tämmöistä, missä vaiheessa siirrät break-even stoppiin ja niin edelleen. Eli ihan heti sitä ei kannata olla siirtämässä break-eveniin, koska niin kuin nähdään täälläkin, niin se kävi tuossa testaamassa nopsaa ton saman tason. Ja näin. No, ei suinkaan tarvitse olla mikään Apple tai tuonne iso osake, vaan pienemmätkin käy. Tässä on RXDX, tämmöinen viime päivien iso liikkuja. Se on käpännyt tuolla isosti ylös edellispäivänä ja sen jälkeen vähän saanut sivuttaa, mutta eli ylhäällä ja pysynyt ylhäällä. Tänään sitten avannut kuitenkin noiden eilisten tasoja yläpuolelta ja se on nousutrendissä. Eli meidän tämmöiset perusehdot täyttyy. Sitten lähtee tekemään sitä korjausta, eli se on reilusti VWAPin yläpuolella. Eli sieltä tulee nyt ensimmäinen kosketus. Ja tästähän nyt nähdään aika hyvin, että jos on näin laaja kynttilä, että ton yläpuolelta otettaisiin longi, ja stoppi olisi tuolla, niin
me ei saa tähän mitään järkevää targettia. Ei edes yhden suhde yhteen ei toteudu tässä ennen noita huippuja. Eli missään nimessä ei oteta noin isolla kynttilällä sitä. Katsotaan tuleeko mitään muuta. Saatiin pienempi 5 minuutin kynttilä. No tämähän ei edelleenkään ole meillä entry ennen kuin tuon huiput ylitetään, jos me koetaan pitää tämmöistä sääntöpohjaista strategiaa tässä. Sitten jos haluaa niitä metsästellä sieltä pienemmiltä timeframeilta, niin sitä voi sitten sillä tavalla parantaa. Mutta kokeillaan tätä. Saataisiko me tuosta 2 R. Kyllä se menee tuonne ennen huippuja, jos tämä trikkaa menet sisään. No nyt kävi niin hienosti, että sen trikkasi menet sisään ja ollaan jo melkein puolivälissä targettia. Sitten tulee hieman konsolidointia. Ja se pomppasi hienosti tuonne meidän 2 R:n targettiin. Voitaisiin ihan lämpimikseen katsoa, mitä tämä tekee meillä trailingia. Eli nyt me tehtiin tästä uudet huiput, meidän stoppi on tuolla. Stoppi siirtyy tonne, koska tehtiin taas uudet huiput. Näin. Tehtiin uudet huiput. Itse asiassa tuosta tehtiin tämmöinen pikkukahva. Siirretään stoppi tonne. Ja nähdään, että tehtiin tämmöisen alempi huippu. Eli tossa on hyvä exit-paikka, mutta jos meet ihan sääntöjen mukaan, niin se exitti tulisi tossa. Ja siinähän saataisiin tuolle meidän jäljelle jäävälle positiolle tommonen pauttia rallaa 5 R. Ihan hyvä trade. No katsotaan vähän tämmönen erilainen. Eli tässä on plugi ja se on tehnyt tämmöisen ison nousuliikkeen. Edellispäivä on ollut tämmöinen rangepäivä, eli ei kauhean suurta etua tuossa siitä meille. Se on enemmänkin ehkä vähän tälleen varoitusmerkkinä ja nähdään täältä, että se menee alaspäin, että ei varmaankaan ole meidän kaikkein paras longitrade. No se on tullut täältä alas testaamaan tuon VWAPin ja nythän me nähdään tästä, että se on tullut testaamaan sen tämmöisellä punaisella kynttilällä ja ihan yhtä suurella vihreällä kynttilällä noussut ylös. Eli ne on aivan liian isoja kynttiläitä meidän riskitasoksi tämmöiset. Eli ei noin suurella kynttilällä me ei voida ottaa, koska meidän riskituottosuhde jää niin huonoksi. Eli longit jää silloin pois ja nyt me nähdään, että se tulee tänne ja jos se sahaa tällä edestakas markkinan VWAPilla, niin silloinhan se ei ole se reaktio, mitä me halutaan. Me halutaan se nopea pomppu ja sitten kimmota pois siitä tuonne sinne, mistä tulikin. Niin tämä ei ole semmoinen. Eli tässä katsotaan, mitä markkina tekee. Eli se menee tuon VWAPin läpi. Ja nyt kun me ollaan täällä alapuolella, me nähtiin tässä tämä markkinan reaktio, kuinka se VWAP tavallaan hylkäsi tämän ja vaihdettiin tuonne alapuolelle. Eli tässä tapahtuu tämmöinen bias change, eli nousutrendistä vaihdetaankin alas ja nyt se tavallaan osake on siinä tilanteessa, että se ei enää kiinnosta niitä ostajia. Ja no mitä me silloin tässä tapauksessa voidaan tehdä? Me voidaan tehdä sitä, että me aletaan katsomaan sorttipaikkaa. Ja samalla tavalla, jos me saadaan se pomppu tänne, niin käytetään sitä. Ei olla koskettu VWAPiin, ei ole sääntöjen mukaista, mutta siinä on se ensimmäinen kosketus. Eli 5 minuutin kynttilä. Jos ton low breikataan, se oli se meidän entry. Vielä ei olla sisällä. Nyt ollaan sisällä. Stoppi jäi ehkä vähän. Joo, kyllä se on 1 sentti tonne. Elikkä siinä. Otetaan sen 2 R sieltä, se olisi tossa. Katsotaan mitä tapahtuu. Jep, eli saatiin se 2 R. Voidaan tietysti trailata tätä, jos se niin jää tää loppupositiota. Markkina alkaa konsolidoimaan. Tässä vaiheessa, kun nähdään tämmöistä monta kynttilää konsolidointia, niin vähintäänkin tuonne hieman break-evenin päälle, noiden huippujen päälle stoppi. Nähdään, että ei päästä uusiin pohjiin, niin voisi ehkä kiristää stopin tonne. Ja markkina menee kiinni, eli meidän pitää sulkea positio tuossa, jolloin saadaan tonne toiselle positiolle tommoinen reilu 2,5 R.
Mutta näin tapahtuu tämmöinen bias change, eli sama pompputrade, mutta täältä alhaalta päin otettuna. Toinen esimerkki tästä suunnanmuutoksesta, eli AMD, ollaan edellispäivänä noustu kovasti ylös, ollaan sahattu tuolla korkeuksissa. Sitten lähdetään katsomaan, mitä tapahtuu. Nämähän ei ole, me ollaan VWAPin molemmin puoli, eli tämmöinen rangepäivä, se ei mitä kiinnostaa, mutta nyt lähdetään kovaan tiputukseen. Ja koska ollaan noin kaukana VWAPista, ja voi laittaa myös ne standard deviation bandit käyttöön, mutta ollaan kaukana VWAPista, markkina siellä vähän sahailee ja lähtee tekemään sitä ensimmäistä kosketusta sinne, kun saadaan tossa, eli 5 minuutin kynttilän low breakista tulee entry, jos tulee. Jos ei tule entry, niin sitten ei ole tradeä. Sitten on 2 R:n targetti. No, markkina trikkasi meille tradea siitä, ja siinä tuli meidän 2 R:n targetti. Eli vastaava tämmöinen bias change, eli tultiin voimakkaasti alas tosta, niin se näyttää sen, että nyt ei enää nousutrendi riitä. Tämä voi sitten trailata loput tai sitten pistää sen break-even stopin tonne. Tässä tapauksessa niin meillä olisi stoppi nyt ton lown takana ja menisi break-even stoppi siihen. Jep. No niin, seuraavan treidin on valtaus. No niin, toinen strategia. Tämä on mun ehdoton lemppari, varsinkin tuommoisessa small capissa, missä saattaa olla monenlaisia ansoja ja paljon pelureita siellä. Tämä on tämmöinen VWAPin niin kuin valtaus, eli bias vaihtuu ja ihmiset tulee kiire ulos siitä. Erittäin hyvä. Näitä näkee nykyään aika paljon harvemmin, mutta silloin kun niitä on, niin ne on kyllä todella hyviä tradeja. Vähän ehkä nopeampia tai haastavampia treidata, jos nopeat tilanteet on uusia, mutta kannattaa tätäkin ehkä vähän tutkia, miltä se vaikuttaa, olisiko siitä itselle sopivaksi strategiaksi. Tässä tosiaan niin pluginin treidaa alhaalla täällä näin ja reilusti VWAPin alla. Ja tässähän me lähettäisiin tietysti katsomaan, että tulisiko sieltä ensimmäinen VWAP-kosketus ja antaisiko se meille pompputreidin, eli pomppusortin. No näin iso kynttilä ja ei aivan koskettanut niin ei kyllä ole semmoinen, että me voitaisiin treidata. Ja sen jälkeen tapahtuukin iso kynttilä, niin kuin nähdään täällä volumekasvoja, tuli iso kynttilä, mikä meni reilusti VWAPin yli. Eli tämähän ei enää mikä VWAP-rejektio silloin ole, että se lähtyisi tuosta alas kääntymään. Vaan se menee tuolta yli, ja mitä yleensä silloin tapahtuu, niin VWAP monesti, kun ylitetään tuolla kovasti, niin tapahtuu riitesti. Eli aivan niin kuin support resistance tukivastustasoilla tapahtuu, että tämä edellinen vastustaso, eli VWAP toimi vastuksena, niin nyt se toimiikin tukitasona. Niin tämmöinen käännös tapahtuu, eli se vähän niin kuin valtaa, nämä ostajat valtaa sen markkinan takaisin itselleen. Ja tässä on erilaisia entry-tapoja siihen, eli nyt me nähdään, että siinä tuli voimakasta ostopainetta ja päästiin niin kuin VWAPin yläpuolelle, mikä oli tämä longipuoli. Ja kun tämä VWAP vallataan, niin tämä on erilaisia entry-tapoja, millä tavalla siellä voi päästä kyytiin. Yksi voisi olla se, että nuo uudet huiput tuolta, kun ylitetään, niin otetaan siitä longi. Ja aina sillä tavalla, että edelliskynttilän low on stoppina. Eli jos me tuosta hypättäisiin kyytiin, niin tällä hetkellähän tuo kynttilä on tuossa, mikä on sulkeutunut, sen low olisi tuolla stoppina, jos meidät rikataan sisään. No nyt meidät rikattiin sisään tuossa. Ja no siellä olikin risk reward 2 tuossa, ihan ei sitä vielä täytetty. Nyt täytettiin meidän 2 R, jonka jälkeen voidaan trailata no nyt on nähnyt esimerkkiä siitä swing low trailauksesta. Tällä kertaa voitaisiin käyttää vaikkapa 5 minuutin kynttilän lowta, eli aina kun 5 minuutin kynttilä sulkeutuu, niin tuolla meidän stoppi. Se olisi tuolla. Se olisi tuolla. No, idea on varmaan tuttu. Eli tuossa olisi sitten trailing stoppiin osunut. Eli jälkimmäiselle positiolle tuommoinen reilu 7 R.
Ja tässä tosiaan niin ideana oli se, että markkina tulee täältä alhaalta, reilusti nappaa tuon VWAPin yläpuolelle, riitestaa sen, ja kun tehdään uudet huiput, niin hypätään kyytiin. Stoppi, hyvin konservatiivinen stoppi olisi tuolla, mutta jos haluaa tiukemmalla stopilla koittaa, tietysti ne menee useimmin stoppiin, niin se voi olla vaikka edellisen kynttilän low, tai minuuttikartassa onkin täältä joku hieno konsolidointi, ja sieltä ottaa tosi tiukalla stopilla sitten rakettikyytiin. No, sama toimii myös toiseen suuntaan. Eli tässä on nyt Netflixi, vähän isompi osake. Ja siinähän markkina on tämmöistä kohtuu vaakasuoraa lentoa tehnyt. Mitä se VWAP meille kertoo? Kun se menee tälleen vaakasuoraan, niin silloin ei enää trendata, ei ole kauhean todennäköistä saada uusia tradeja tai semmoisia kovin hyvän todennäköisyyden tradeja. Tässä esimerkiksi, jos oltaisiin VWAP-pomppua otettu, niin nähdään, että tulee tämmöisiä inside-baareja, eli ei olla heti innokkaasti pomppaamassa pois siitä VWAPilta, vaan se jää sahaamaan tuohon. Niin se on jo merkki siitä, että silloin me ei haluta mitään pomppua sieltä ottaa. Ja mitä se tekee? No tässä nähdään hyvin, kuinka tämä VWAP toimii tämmöisenä tukitasona, kun se ei enää toimi. Eli saadaan tämä bias vaihtumaan täällä alaspäin. Ja katsotaan, markkina tulee testaamaan tuo vielä uudestaan. Eli tässä on vähän samanlainen kuvio, mitä se aikaisemmin oli se, että reclaimataan se VWAP näin, niin nythän me reclaimataan se VWAP näin. Ja kokeillaan jonkunlaista uudenlaista entryä siihen, eli me käytetään 5 minuutin kynttilää, että me voitaisiin katsoa myös vaikka tämmöistä bear flagia tähän, ja käyttää sitä 5 minuutin sääntöä siinä, 5 minuutin kynttiläsääntöä, eli meillä oli tuossa yksi tuommoinen testi tuonne nähdä, että VWAP, ja nythän tämä VWAP ja tämä edellinen struktuuri täällä toimii niin kuin vastuksena, eli meillä on kaksi kynttilää ollut siinä, jos me otettaisiin vaikka ton pohjasta sitten se entry ja katsotaan millä tavalla tässä tapahtuu toi liike, saadaanko me 2 R sieltä, saadaan ennen noita pohjia. Ja se reaktio tuossa, eli meillä olisi trendilinjan breikki, sitten meillä olisi tuo kynttilän low breikki. Siinä olisi mahdollinen entry-paikka, mutta ainoastaan, jos se markkinassa meille antaa. No, markkinat rikkas meidät sisään tässä, koska tämä on esimerkki trade, ja tiputteli aika hyvin, ja saadaan se 2 R sieltä. Koska tuolla on noin pohjat, niin tämän juoksutus voi olla vähän kyseenalaista. Tässä voi sitten käyttää sitä treilausta, mitä haluaa. Swingilouta. Tällä kertaa markkina meni kiinni tossa, eli siinä pitäisi viimeistään sulkea tuo trade. Vähän reilu 3,5 R viimeiselle positiolle. Eli sama toimii siis toiseenkin suuntaan. Tässä markkina tuli tänne, valtasi tämän VWAPin täältä ja sitten haluamallaan tavalla trendilinjan breikistä, 5 minuutin kynttilän breikistä, mikä ikinä se sun sääntöperustainen entry siinä on, niin hyppää sitten kyytiin mukaan. No joo, kolmantena tradeina tämmönen magneetti, eli mean reverse trade. Katsotaan, minkälainen esimerkki siellä löydetään. No niin, nyt mulla on käytössä nämä VWAPin normaalijakauma nauhat, eli 1 standard deviation ja 2 standard deviationia tuolla ulkoreunoilla. Ja tässähän idea on siinä, että meillä on tämmöinen Iovan bio-osake, ja se on tänään gappi ollut alas siinä, ja se lähtee liikkumaan alas semmoista kyytiä, että se karkaa tosi kauas tuosta VWAPista. Ja kun me tiedetään, että markkina ei liiku pysty suoraan liian pitkään, vaan jossain kohtaa ollaan niin kaukana siitä käyvästä hinnasta tai keskihinnasta, että on todennäköisempää mennä koskettaan sitä. Ja kun me ollaan täällä ulommaisilla laidoilla, eli vähintään 2 standard deviationin päässä, niin silloin me voidaan alkaa etsimään semmoista entry-paikkaa. Ja sitä voi sitten hahmotella sillä tavalla esimerkiksi, että jos meillä on tämmöinen pystysuora juttu tässä, niin heitetään siihen tuommoinen trendiviiva, että vähintään halutaan tuo trendiviiva päästä breikkaamaan ja sitten jonkunlainen syy saada sille meidän entrylle sopivalla riskitasolla. No nyt se näyttää siltä, että hinta karkaa, niin tätä ei tässä vaiheessa ei kannata alkaa jahtaamaan, vaan me tarvitaan se joku
syy- ja riskitaso. Ja se alkaa tekemään tuonne korjausta, eli kenties jatkaa uusiin pohjiin, tai koska tämä trendi on jo rikki, meillä on aika kova syy olettaa, että luultavasti olisi kosketusta vailla toi meidän V-vappi tuolla, koska käytiin niin kaukana siitä. No, tämähän näyttää tutulta kuviolta, eli aivan niin kuin oltaisiin tekemässä tämmöistä korkeampaa pohjaa. No, sehän käy meillä entrysyyksi, eli vähintäänkin noista huipuista voi ottaa sellainen konservatiivinen entry, eli jos nuo huiput ylitetään, niin otetaan entry, ja aina sulkeutuneen kynttilän low on se meidän stopin paikka siellä, jos halutaan tiukalla stopilla. Konservatiivinen stoppi olisi tuolla pohjalla. No, tässä kävi niin, että se entrys meidät sisään. Kävi tuolla testaamassa saman kynttilän lowta, mutta ei stopannut meitä, koska meidän stoppi oli noiden lowten takana. Ja tässä tradessa se targetti on tietysti toi V-vappi. Sitä voi vähän feidata, eli jos riskituottosuhde antaa periksi, niin sitä voi koittaa vähän ottaa sentin aikaisemmin, niin varmasti saa fillin, koska tiedetään, että se toimii resistanssina. No tossa olisi tapahtunut meidän trading targetti, siitä tuli 3,5 R. Ja nyt kun tämä on kyseessä tämmöinen mean reversion, eli magneetti, niin siinähän se idea oli se, että me ollaan liian kaukana toisessa suunnassa, käydään testaamassa keskihintaa, ja sen jälkeen niin tavallaan markkina saa tehdä mitä se haluaa. Eli tätä ei kannata alkaa juoksuttamaan sillä, että juu, nyt me mennäänkin tonne, koska se on paljon epätodennäköisempää, että yhtäkkiä vaihdettaisiin suuntaa. Eli tässä kannattaa joko käyttää kiinteätä targettia tai sitten täällä käyttää jonkinlaista trailausta, vaikka 5 minuutin pohjia tai muuta, mutta ei koittaa juoksuttaa niin valtavia määriä trendikäännöksen toiveessa. Näin, mutta tämä toimii longina tai shorttina samalla tavalla, mutta kaikesta tärkeintä on se, että ollaan niin liian kaukana. Ollaan niin vähän niin kuin kuminauha olisi venytetty tänne. Samalla jos joku Bollinger-bändejä on käyttänyt, niin vähän samalla tavalla, että ollaan epätavallisen kaukana hetken aikaa, niin sitten se kuminauha napsahtaa takaisin tuohon keskustaan. No joo, tämmöisiä juttuja. V-vapistahan löytyy vaikka mitä kaikkea. Eli tämä nyt oli tämmöinen pintaraapasu vähän strategioiden puolesta. Voi olla, että teen ehkä joskus toisenkin video. Mutta täällä on, eli tavallaan sä voit löytää tämmöisiä paikkoja ja synergioita myös näillä niin muilla standard deviationeilla tai ylipäätään, että se auttaa sua ymmärtää sitä markkinastruktuuria. Jos vaikka tämmöinen trendaava markkina on ja nämä niin toimii hyvänä tämmöisenä targettina, toi ylälaita tiedät, että sillä ollaan vähän extended, ja jos toi toiminut resistanssina tuolla, ja kun mennään sen läpi, niin kimmotaan tuolta noin niin alaspäin, ja tehdään vähän niin kuin korjausliikettä, niin mehän saa tuosta hyvä synergia, eli jos haluat vaikka metsästää longeja tuommoiseen pieniin korjausliikkeisiin, niin sulla on tuolla edellinen resistanssi kääntynyt supportiksi, plus on toi V-vapin yhden standard deviationin bändi tuossa alla. Ja sitten sen voit tehdä tommosen pienehkön trendilinjaa siihen, ja saat sieltä hyvän treidin napattua vaikka tommosen longin, ja tavallaan sitten taas kun mennään näiden bändien alapuolelle ja selvästi käännytään alaspäin, niin käydään tekemään se testi tonne, ja sieltä voi sitten taas metsästää niitä uusia longipaikkoja ja niin edelleen. Eli tämä on tämmöinen yleishyödyllinen indikaattori, oikein hyvä ymmärtämään sitä markkinastruktuuria ja auttaa monessa asiassa. Ja joo, tämmöistä tällä kertaa. Jätä kommentti, jos jää jotain kysymyksiä tai poikkeat tuolla meidän Discordissa kyselee lisää ja pistää vaikka omia ideoita ja tradeja tai miten sä V-vappia käytät, niin nähdään taas seuraavassa videossa.